kaupan ala on valtavassa murroksessa ja mobiiliostaminen, digitaalinen kaupankäynti kasvaa hurjaa vauhtia. Ja tämä on hyvin keskeinen osa tulevaisuuden postia ja postin liiketoimintaa. Ja me halutaan vastuullisena toimijana olla alusta asti mukana rakentamassa kestäviä toimintamalleja, kestäviä palvelumuotoja. Puhutaan me sitten kuluttajan välisestä verkkokaupasta, yritysten välisestä verkkokaupasta tai ylipäätään minkälaisesta kaupankäynnistä, niin posti haluaa olla mukana kestävää kehitystä edistämässä, ja siksi me haluttiin tutkia ja tietyllä tavalla jopa alas ampua tiettyjä uskomuksia, mutta samaan aikaan tuoda hyvin konkreettisia vinkkejä niin meille kuluttajille, yrityksille kuin kaikille sidosryhmille verkkokaupankäyntiin liittyen.